Grazie lördag, tai mitenköhän ne italiasta mahtaa sanoa. Hyvää lauantaita nyt kuitenkin. Tänään oli sellainen aamu, että mä en olisi halunnut nousta sängystä ollenkaan. Oli jotenkin ihan takkityhjä eilinen Etnan kierto kapeine kujineen ja auton väistelyineen ja rotvallin raapimiseen ja veti taas taki ihan tyhjäksi. Tarkoitus oli lähteä tuonne temppelilaaksoon, missä on niitä jotain vaikka vanhoja Kreikan aikaisia temppelirraunioita. Mutta siellä olisi taas epävarmaa, että saadaanko me sellainen auto camping-alue lähistöltä, mistä riittävästi sähköä, jotta saataisiin ilmastointi päälle ja kissat pystyisi jättää turvallisesti autoon, niin olisi ollut 3,5 tuntia ihan haista paskan ajoa, jos ei se onnistu. Ja lisäksi mulla on niin takki tyhjä, etten kerta kaikkiaan niin kuin oikein välittänyt jäädä tai lähteä ajamaan. Ja senpä takia nyt sitten tehtiinkin pikapäätös, että me jäädään toiseksi yöksi tähän Sisilian eteläkärjen leirintäalueen. Täällä tulee täysillä sähköä, täällä on pyykinpesumahdollisuus, oma hiekkaranta, mikä ei maksa mitään. Hieno hiekkainen ranta. Täällä on ehkä aika hyvät sillat. Nyt lähdetään katsomaan tuota viereistä kylää. Taikka se kaupunki on olevinna, mutta siellä ei asu kuin 3000 asukasta, elää kalastuksella. Ei ole mikään turismin huippupaikka, niin mukava on ehkä nähdä, miten normaali sisilialainen elää. Käydä vähän kurkkaamassa, että minkä näköisiä kauppoja ja baareja ja ravintoloita ja muuta nähtävyyksiä. Täällä ei oikein ihmeellisiä. Tuossa kaupungin edessä on semmoinen saari, missä on 1500-luvulla merirosvoja vastaan rakennettu linna. Mutta kun tämä ei ole turistikohde, niin sinne ei vie mitään varsinaista kyytiä. Jotkut on vuokrannut polkuveneen tai kanootin, jotkut on snorklannut sinne saarelle. Mutta käydään nyt ainakin räppäisemmässä kuva, jos sinne asti päästään. Käteinen raha on vähän lopussa, että yritetään jostain luotettavasta pankkiautomaatista. Täällä on yksi pankkiautomaatti, eli juurikin siitä saada vähän lisää cashia. Mutta mennään kurkkaan, miltä tuolla näyttää. Ja nyt ollaan saavuttu tänne, mikäs tämä alkaa, Portobello di Capo jotain. Helvetin pitkä nimi. Villareilla tultiin tuolta campingilta ja siis tämähän on ollut ihan järkyttävää täällä siis kaupungeissa ja vankkurilla, mutta voin sanoa, että ei se fillarillakaan yhtään se helpompaa. Tietysti siis helpompaa on, mutta että näähän ajaa kuin hullu kikulit mielipuolisen pepulissa täällä Italiassa. Liikennesääntöjä ei noudateta, jos sulla on stop-merkki, niin ehkä joka kymmenes siinä sitten viittiin pysähtyä, eli saa olla silmät selässä ja takana. Tää on nyt tän Portobellon pääkatu. Tässä missä mä seison alkaa kävelykatu. Onneksi päästiin turvaan noilta autoilijoilta. Tätä rakennetaan nyt hirveästi. Tämähän olisi ihan mieletön turistikohde, mutta tämähän ei sitä vielä ole. Täällä on vain italialaisia ja me tuonne tusataan jotain uutta leirintäaluetta ja varmaan tänne joku hotellikin on tuloillaan. No niin, nythän me oikeastaan ollaan niin ihan ikkeri etelässä, kun vaan Italiassa pääsee. Jollain saarta tai jotain muita saaria tässä Sisilian eteläpuolella tätä huomioon, mutta ollaan ihan eteläkärjessä ja tuolla on toi pikkusaari, missä on toi linna, mikä on merirosvoja vastaan rakennettu ja sen jälkeen sitä on käytetty sotatoimissa, koska tätä on pidetty porttina Välimerelle jostain syystä. Tuosta saisi vuokrata tuollaisen polkuveneen ja lähteä tuonne suhaan, mutta kun aallot näkyy olevan toista metrisiä, niin voi olla, ettei meidän merimiestaidoilla välttämättä kannata tällainen. Ja tuolla on tuo kylä, minkä nimeä en muista, kun se oli niin pirun pitkä. Ja tässä on tällainen pien uimaranta ja jutskat tässä päädyssä. Thank you.
No niin, ja ihan voi tuonne, että rintakehästö on esillä, koska tänään oli meidän pakollinen pyykkipäivä ja nyt ei ole enää Vesalla yhtään lyhythihasta paitaa tässä tarjolla, niin ollaan oltu uikkarit jalassa ja mikäs täällä on ollessa kuitenkin suomalainen tuommoinen hellekkeli 26-27 astetta, että tässä on mukava ottaa varjoa näin hämäläisenkin. Auringossa ei pysty pitkään olemaan, ettei körvähdä. Ihan kivasti on pärjätty. Ja tästä Italiasta nyt sen verran, me ollaan aikaisemmin tutustuttu Italiaa Toskanaan asti. Kaikki on mennyt aivan ihanasti. En kyllä pärjännyt kivasti ja tiet on ollut hyviä, hyväkuntoisia ja ihan mukavia ajella. Mutta nyt sitten kun ohiteltiin Rooma ja Napoli ja tultiin tänne etelään päin, niin kyllä ne on mennyt aika kaapuiseksi. Meidän videostakin on varmaan nyt tähän mennessä jo näkynyt, että kaikista ei olisi läpi päästy, mihin tuo navigaattori on vienyt. Että kyllä vähän kurjaa on tuolla jättivempaimella ajella, että välillä on tullut suoraan sanottuna äitiä ikävä. Joo, Apenninit kohoo täälläpäin Italiaa, eli Apenninit niin sanotusti Italian selkäranka, niin tämähän on ihan täysin vuoristovaastoa ja Etelä-Italiaa tultaessa, niin nuo maisemat ja kasvillisuus muuttuu ihan täysin ja kylät on rakennettu todellakin tuonne vuorten rinteelle ja minne ikinä vaan täällä menetkin jotain jännää katsomaan, niin se väkisinkin johtaa sen reitin sellaisen pienen kylän läpi. Ja ne pienet kyläthän on sitten semmosia, että kun on kapeeta ja ahdasta niin, ja autotkin pitää saada parkkiin, niin siellä todellakin on kapeeta ja ahdasta, että tänään mentiin sitten pillareilla tuohon paikalliseen kylään ja sielläkin oli aika hurjaa menoa jopa pillarilla, mutta vankkurilla se on aivan käsittämätön. Mut mahtavan kiva on ollut, että tänään ei ole tarvinnut ajaa autoa. Tosi hyvää teemme. Kuutisen kilsaa huitastiin tuolla pillarilla, katseltiin nähtävyyksiä ja kyllähän siellä riitti ihan kivasti nähtävää ja on kellostakin jäänyt nyt jo tuollainen rusketus raitaranteeseen ja soijaa pukkaa koko aika. Täällähän on siis, vaikka on nyt sen kuumempaa tänään kuin toi alta 30, niin täällä on kosteita, niin se niin tekee tähän semmoisen kivan pikku pisti. Mutta tää leirintalo on, vaikkei tää nyt niin häppäinen muuten olekaan, niin pisteet siitä, että sähkö tuntuu piisaava. Sähkökaapissa luki 30 milliampeeria. Eikö se ollut silleen? Tuossa luki 16 ampeeria. No joo, siinä isossa. Tuossa isossa. Mutta siinä pikkupaikassa luki 30 milliampeeria. Se oli se, mä en tajua mitä se tarkoittaa, mutta tuntuu niin kuin piisaava. Meillä jopa vesi lämmitettiin ilmastoinnin lisäksi tällä sähköllä. On ollut nautintoa. Ei ollut enää niin hito hikiä. Kissatkin, itse asiassa tänään kun käveltiin kissojen kanssa tässä puistossa, ne halusi tuonne viilennettyä tilaa. Ja eilen oli sama juttu, että vaikka ne olisi päässyt tulemaan vankkurin etuosaan, niin ne ei sieltä tullut. Jostain syystä me ollaan jouduttu semmosiin, jouduttu tai siis menty, ne on jouduttu ja menty, sellaisiin leirintalueisiin, missä no ampeerit ei riitä tuohon ilmastoinnin pitämiseen, hyvä kuin veden lämmittämiseen, että siellä on 3 ampeeria, 4 ampeeria, se ei riitä todellakaan niin kuin juuri yhtään mihinkään, että valot saat päälle ja niin poispäin, mutta tosi surkeet ollut näissä olosuhteissa ja täytyy nyt siis todellakin mainita siitä, että meille on tullut hirveästi vinkkejä, että käykää katsomassa sitä ja tätä nähtävyyttä, mutta ei me noiden kissojen kanssa voida näissä helteissä, me ei voida jättää niitä hetkeksikään autoa. Pakko olla se ilmastointi tai meidän on pysyttävä liikkeellä koko aika, että auto on käynnissä. Et se nyt on tämän lemmikkien kanssa matkustaminen näissä olosuhteissa, näissä lämpötiloissa, niin se on tällaista. Ja sitten me tehtiin pieni suunnitelman muutos, koska ainoa järkevä reitti täältä takaisin kohti pohjoista olisi tuo sama motari niivittää nyt toiseen. Ei siinä mitään, siis tuo Italian Apenniineja pitkin menevä motari oli valtavan kaunis ja hyvä. Ei siinä mitään vikaa ollut. Ihan tosi kiva reitti, mutta ei millään jaksa enää nylkyttää sitä uudestaan. Niin me päräytettiin nyt sitten, mikä sen kaupungin nimi on tuolla? Palermosta Genovaa otettiin lauttayhteys. Varattiin eilen, me varattiin vaan tuossa päivänä se, että meinattiin, että oikeastaan nyt sen verran, että mennään Pohjois-Italiaa täältä suoraan paatilla. 20 tuntia kestää, hintaa tuli 450 jotain euroa. Ilmastoudus ikkunallisessa hyytis kahden kissan kanssa, että ei se kauhean paha.
verrattuna esimerkiksi Suomi-Saksa väliin. Joo, ja täytyy muistaa, että noilla motorilla ajaminen ei todellakaan ole ilmasta, ja noi maksulaitteet on vähän jänniä tietysti vaan pelkästään italiaksi, ja siellä meilläkin kävi pikku kämmi, että tuli pikkasen kalliimpi. Ja leirintäalueet, vaikka aksikortin mennään, niin niillekin saattaa tulla yllättävän paljon hintaa, ja niin laskettiin, että eipä tuossa nyt paljon eroa, jos paatilla mennään sitten suoraan sinne Pohjois-Italiaan ja jatketaan siitä sitten matkaa. Ja täytyy kyllä noista italialaisista ystävistä sanoa, että hirvittävän ihania ja ystävällisiä ovat, että apua saa, vaikkei kieltä ymmärretäkään eikä mitään olla pyydettykään, niin jos joku vaan huomaa, että joku apua tarvitsee, niin sieltä aina joku ryntää. Tänään viimeksi tuossa, kun tultiin just itse asiassa fillarilta kylältä, niin tuosta lähti vaunulta auto käymään kaupassa ja kysyi meiltä, että onko jotain, mitä me tarvittaisiin. Että aika hieno juttu oli toikin. Huomiota ollaan herätetty kyllä siinä mielessä, että kun tää näitä suomalaisia ei ole kauheasti näkynyt, ei etenkään Vankkurilla, ja sitten vielä kissojen kanssa ollaan liikenteessä, kun tää noita kissoja nyt ei kauheasti silleen taida, niin kuin niitä ei ilmeisesti kauheasti arvosteta lemmikkinä, niin ollaan herätetty huomio, kun täällä kissojen kanssa ollaan lenkillä käyty. Niin siinä mielessä ihan mielenkiintoinen kokemus jälleen kerran, että siellä jäi jengi tuijottaa meidän rekisterikilpeä, joku saattaa tulla kysyä siis, mistä te oikein ootte. Et ihan hauska juttu, mutta ihan kivalla semmoisessa paikassa, mikä ei ole turistirysää, että tää on ilmiselvästi tällä hetkellä vielä toistaiseksi italialaisten lomakohde täysin. Joo, ei siinä, ja ennen kaikkea oli kiva, että ei tarvinnut ajaa. En mua niinku, ei pätkääkään voinut kiinnostaa ajaminen. Joo. Tullut sitä nannaa tässä maassa nyt saatu. Joo. Joo, mutta nyt otetaan vielä lepiä tässä tää yö ja huominen aamu, ja sitten jatketaan taas kouluttamista. Pitäähän tähän loppuun nyt sanoa. Ihan niinku, kun kaikki on tuttu meille, niin questo è fantastico. Joo. Ja otetaan sille. Sili ripsis. Ciao. No nyt se kuuluu. No niin, otetaan uudestaan oikein silleen, että on rekki päällä. Voi mahtavaa. Puhuttiin tässä 2 tuntia, oli striimausta, mutta nyt se meni sitten, ettei se mitään. Sinne meni meidän hienot aivan pienet. Ei mulla ole yhtään paikkaa. Yksi kauluspaikka. Kaikki on pyydissä. Ja se on sama lauttafirma, joka sitten maanantaina meitä vie, että ei mitään. Otetaan tähän kohtaan pois, koska se on eri lauta. Ja otos 4. Sulla oli joku uusi sanonta. Sun näkyy kivestä. Ei varmasti. No, peace, love and understanding. No kohta lyön sua, jos sä vielä kerran. Ai niin joo, on tää vaan hienoa homma.